voi sanoa silleen verbesti on niinku... Mä vaan et... Niin mut jos mä sanon vaikka et... Vaattimisen sijasta sanon vuoksu. Mä vuolaan niin sit mä... Wall. Jos sanoo... Ei. Mä vuol, ei. Ampuminen. Ampuminen sanoo... Se on ampu. Ampuminen. Se ei oo verbi. Niin. Ei verbi. Ampuminen ei verbi. Hei, kattokaa tätä mun sprayt. Kattokaa joku, kato sä. Ei, tossa. Oho. Syvä kolo. Ei be here in B. Ei A. A, totta. B. Spike, maa. Maa. Spike maassa. Matkalla. Matkalla. Matkassa. Kuolema. Kuolema. Tappo. Kuolema. Tappo. Hiili. Minä kuolema. Näkymätön vihollinen. Pakki muuten. Pakki voi olla myös... Pakki on substantiivi. Pakki substantiivi. Miten fuck on substantiivi? Fakki. Fuck. A fuck. Good fuck. I don't give a fuck. Okay. Osto. Kyllä, ei. Kyllä. Eko. Kakka. Lintikka jo. B. Mitä? Se oli tos. Verbi. Se on tossa. Tossa. Se tossa. Maassa. Kuolema. Kuolema. Viper. Paska. Vittu. Sen pääsä pelaa. No sä voit kuule ihan mennä. Ei. Voit kovaa. Voitko kuolema? Eteen. Taakse. Eteen. Täysiä. Kaksois V. Oikealla. On liian myöhäistä. Olit liian hidas. Kato, se oli verpittu sitä. Sano, että puhut sä tolle vitu audesti. Oli. Oikea. Olit myös. Mä masennuin ruusun pelaamisesta. Ei masennu. Tämä me oltiin kaikki muut kuoltu. Masku. Ei masennus. Ei masennus. Miksi kuolema? Ilo. Miksi kuolema? Ilo. Miksi kuolema teille? Koska masennus. Siihen ei kuolema. Se yli. Se valinta. Hei, kai tää seinä huono. Mä harjoittele manei! Heaven. Musta tuntuu, että meidän pitää lopettaa tää noin verba. Ollaan kolmena lähellä. Ruusu plantti. Spike planted. Minä... Noin päin toi wall on huono, koska varsinkin jos sen tekee tosta asti, koska muuten Heavenistä ei näe sinne. Okei. Okay. Okei. Okay. Mä en tiedä, minne mä laitan tätä. Walli. No, mitä... mitä mä yleensä teen? Mä laitoin jo. Okei. Okay. En sit sano mitään. Mä mietin, että tänne se. I will not lose my home again. Toxins going up.
spike maassa. Yksi vihollinen lisää. Kakat naamalle. Se on siellä just. Vittu! Ok. Eikö se ootti? Niinpä. Need a drop. Oho. Pahinko. Go. Tänne voi kattoo sisään tänne koloa. Kato, mä laitan sen tähän. Sinne, joo. Kuulostaa ensisijalta. Semmonen jytä. Miksi kurkki? Ei ku minä tappaa. Fade iskee. Fade. Minä tappo. Fade ulti. Toastin reload. Päälle. Pipa. Joo, sillä älä mene sinne minun tappo. Sen pyllyn. Missä se on se? 30 seconds left. Pommin matkalla Belle. Meniks tää kasalle? Okei. Ei. Okei. Se vaan on weird. Jolla olematta. Remember, nobody's a hero when they're crying for air. Need a drop. Help a girl out, would ya? She's right. What are you doing? Oh. Joo. Wow. Et kaikki katso kun mun kolo. Läntti. Varmasti osui. Tapahtumassa. Se on kaikki täällä reunassa. Täällä. One enemy remaining. Defuse. Aha. Nyt se voit laittaa... Ai, Jeesu. Okei. Sun täytyy olla aika nopee. Kukata, tulee! Location revealed!
decide that I'm gonna take one step past this place. I'm saving. What? We are saving? No, me ollaan kaikki muut köyhiä. No, tuotteko se full eko? En mä voi ostaa mitään silleen, että olis ensi kiekalla. Okei. Mulla on Phantom. Painoin tota niin. Selvä. Ultataan sitten. Tiedän sen. Mitä nyt? Jor no. On Heavenissä. Pade, hyvä. Heidän puolella. One enemy remaining. Last player standing. Heaven. Tower, whatever. Rafters. Onks rafters tuo alaosa? Ei, kun se on se ramppi siinä eessä. Spike planted. Nopea vauhti. Pieru iso. Oikea varmaan. Kaapi. Kaapi. Luulin, että mä katsoin sen nurkkaan. Jaa. Silloin kun on kuollut, niin silloin saa puhua normaalisti. Nurkka täynnä. Miehitetty. Iso muuna. Muuna. Semiranda. What the heck, okay. Haista kakkaa. Kakka haist... kakka haju. Vittu. Face your fear! Kikkeli. Vittu. Kikkeli. Kikkelin. Heti perään toinen perkele. Ai saatana! Kutisella kikkeli. Hyiiiä! Miks kikkeli? Ruusu mä peittäsin niitä vaikka kuinka kauan. Kikkeli ei hyvi. Hyvä, toinen vasemman. Kutisella, no joo. Kutisella, no joo. Kutisella, no joo. Kuti? Kuti. Kuti, kuti. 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 Me ollaan taas vitun köyhiä. Koska me hävitään koko ajan. Aha, yep. Tässä voi. Yep. Nyt voitto. Kolme putkeen tappio. Kohti voittoa. Jää sen yli. Hyper puolustus paska. Yksi tuhon oma. Yksi tuhon oma. Tuhon oma. Meistä. No mitä vittua nyt taas? Spike planted. Voitto nyt. Ai häviä myöhemmin. Hän nyt eka.
Ei. Ei, kun käy nyt eka ja sit vasta liikut sivulle. Yes. Ruusu, ota pois se, että sun pitää painaa, kun sä, ei, kun sä juokset. Miks? No kun, sit sä liikut niin hitaasti, jos tulee tollanenkin. Et sen sijaan, että sä swingaat näin, niin sä menet näin. Oota, näin. Oho, nyt mä sotkin. Sotku. Taas se. Joo, nyt levis. Oikeesti, ensi kierroksella me stackataan PC, että me vaan kaikki tää. Nyt menee alle. Täältä ei ketään muita. Fade vaan heitti sellasen paskan. Toki on fade. Okei, toi on Reina. Aha, joo, okei. Aasia. Spike planted. Leave us. Mehut. Sylissä. Oispa kiltti. Toxins going up. One enemy remaining. Mukaan. Miksi ei tullut sieltä? Hullu nahka. Sä heitit sinne hidastukseen, mä heitin sinne kemikaalit. Se ei tullut sieltä. Minulla ulti. Pierumysteeri. Tohtiin, että ultipierumysteeri voisi ostaa sulle. Ultipierumysteeri. Ei volvoitu muoto. Jep, ne tulee tänne alle. Totta kai ne tulee. Sano niille, ettei tuu. Sano hyvä, et menkääpä pois. Menkääpä pois siitä. Ui vittu. Yhden tapoin. Yhden löysi. Toisen löysi ja kuoli. 124 pade. Päähän. Oh fuck. Oho. Se oli hirveen hyvä idea. Kuolleena voit ju... Kuolema. Koira matkaan. Yksi plus kaksi. Joru meni jonnekin teen taakse sitten. Just. Face your fear! Vittu. Last player standing. Spike down A. Se vei sinut onkaloon. Joo. Last round before the switch. Teurastus. Pieni. Full stack B. Niillä oppi. Niillä varmaan oppi poppi. En mä usko. Viimeinen roundi. Wow. 8000. Vierumysteeri. Ihuja. Meen piereen niiden päälle. En pystynytkään. Yksi kuolema tehty. Kuitenkin se tehty siinä. Vappu, se oli taisi olla klooni. Joo, mut se... Oho. 154. Ei kun oho, se olikin muu, ei mitään. Silmät kiinni. Switching sides. Yeah.
Super high level. Level tactic, remember? Remember? Kolo. Kolos on jotain juttuja, mitä voi katsoa tolleen. Kolon ihailu. Hetki. Minäkin. Ooo! Siellä! Menee! Ylös! Alas! Kolossa! Puukkaa kolaa. Yes, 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 yes! Viper! Hyökkäykseen! Mene! Hyökkäykseen! Käsi sisällä. Vaippa hyökkäys. Asikolon sisään. Vihreä vaippahyökkäys. Niinpä se olikin jo sisällä. Valomatkaan. Oo, valo minussa. Tää on aika... Huhuhu. Ai, valo päässä. Huolta. Pommi maahan. Vihollinen kuoli. Minä. Kuolema. Minä. Minä. Kuoli. Minä. Vihollinen kuoli. Minä. Tauko kuolema. Täiset kuolin on verbiä. Mä voin sanoa kuoli. Vihollinen kuoli. Minä. Kuolema. Osta. Kultsu. Tapahdu. Tapahdu oli voitto. Oho. Viper unohdus. Ei minussa juttu. Minä hiili. Pommi. Minä hiili. Seinä. Kuolema. Ai. Loppu. Sky hiili. Mä laitan tän paskan, älkää katso. Sky hiili. Sky hiili. Ai vittu. Sky ei hiili! Sky ei hiili! Väärä ase, väärä ase. Sky perkele. Hiili vitu kallis. Pommita. Pommi. Pommita pommi. Eikö sulla ollu hiili? No ei. Oisit sanonut vittu. No sanoi. Mitä te luulette väärin sanoa? Hiili vittu kallis. Se, kun mä olin kuollut jo. Mä aloitin hiili vittu kauan tuolta. Sano vittu ei. Koska hän ei kaikille. Oh, vittu se saatana. Mä vois sanoa ei oo. Ei hiiliä. Ei hiili. Ei hiiliä. Ei parannus. Reikä ei maassa. Ei niitä. Maa reikä. Mineraaleja. Myrkyt maassa. Ai vitsi. Minut syö. Monsteri puree. One enemy remaining. Piero hattusti. Piero mysteri A. Kolo. Kolo nyt epätarkka. Smoke. Tai. Uuden kolon paikka tässä. Kolo! Wow! Asi kolo. Kolo hävis. Saitti tyhjä. Ei ketään. Pommi. Pommi. Saitti tyhjä. Pommi. Spawni. Hyvä skinipas.
paskaa se. Ei vittu. Näkiks kukaan tota? Ei. That was so fucking weird. One enemy remaining. Okay. Kikeli. Nolla. Hei! Minä kyykky! Vahinko kyykky. Minä ensin myös kyykky. Sä ootte kyllä sellaset kyykkiä nyt. Minä nopea nopea kenkä. Oli kaikki B äsken. Hää, tyhmät. Mennään B. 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 Hämäys A. Hämäys A, kyllä. Hämäys A. B. Beppu. Beba. Piilo. Piilo. Ei piilo. Äätä vittua. Race. B. One enemy remaining. Oh, dude, saa pyy. Pieru mysteeri. Uutia käytetty maailma. Mysteeri. Pieru myrtsi. Pieru. Minä en pääse. Kolo! Epätarkka kolo. Pitkä ase koloon. Onko se nyt sit A? A. Minä A. Kaikki A. What the heck? Miksi niin hidas? Miksi ei niin hidas? Tähtäys. Liian ylös tähtäys. Takaa. Tuo se tuhnu. Pommi! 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 Toxin low! Joru takana. No. Face your fear! Enemy remaining. Mä en kuullut yhtään mitään, mä vaan heiluin täällä edes takaisin. Va? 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 Minä Neo. Minä Neo. Minä raha. Minä... Sukai osto. Shield. Minä osto. Oh, sinä kolo. Minä myös kolo. Ase kolo. Oh. Hei, tietä! Boxing low. Fade to heaven. You will not kill my ally. Fire in the hole. Ow. Mistä ihmeessä sä oot? Mä oon saa jossain tommosessa. B, hämäys A. Hiili nolla käyttökertaa. B, hämäys A. Joo. B. B hämäys A. Mit. A.
Just to be annoying. Snipu. Snip snip. Onks mä kaikki mit? Joo. Snip verbi. Ei, on. Snippet. Toxins going up. Noob. Ha ha Hieno skini. Tossa. Niin vittu! Hei! Spike! Mä olin tänne! Miks sä toustin tuu tänne? Kuolema! Aiii! Juokse se on! Miks sä uuttasit? Ei mä painoin väärää nappulaa! Mä olin tuolla, yhtäkkiä mä käänny toastina oli vaan siinä. What the heck? Minä raha, minä osta. Minä osta. Kaikki raha. Kaikki raha. Kaikki rikas. Liika raha. Sijoitusneuvo kysely. Kolo tähän. Kolo tähän. Vihreä toinen puolikas. Minä ei pääse koloon. Pommipallo. Mikä tämä? Minä ei osu. Joo, minä näin. Apuaa! Apuaa! Siellä olikin toinen perses siellä. Imposter kill. The hunt begins. Mä voisin kuulla, että olisi tullut takaa. Eikä enää kukaan siellä ole. On siellä vielä. One enemy remaining. Pessi. Takana! Missä vitossa mun ase? Ase viety. Wallalo! Voitto! Voitto. GG! Voitto! Päämäärä voitto. Hyvä toinen puoli aika. Kaikki voitto. Kaikki voitto. Vativenistä. Aa, toinen puolesta kaikki voitto. Kaikki voitto. Seuraava silleen, että vaan verbejä. Juostaan! Kuollaan!